Drop it. Joo, se olisi Muveks täällä taas, terve vaan! Ja nyt tosiaan tätä Metry 2033 jatketaan siitä, mihinkä jäätihin. Eli continue! Anomaly! Joo, pausettamalla, jos haluatte nuo lukea, sillä tuossa ajassa tuskin ette kerinnyt. Ja me jäätihin johonkin tänne paikkahan. Paikkahan, ja sitten se jäi siihen kivasti odottamaan, kun me tässä lataillaan nämä paskat, ja... ei vaihdetakaan rahapaukkuun, väärä homma. Tosiaan, mä olisin päässyt siinä sitten partnershipistä nyt vastattiin, ja mulla oli jotain tekijänoikeusvideopaskoja, esim. Memefieldia tuolla, että mun piti poistaa aika lailla taas videota, eli nyt on taas, tämä on 90. video vissiin sitten taas periaatteessa. Muuten tämä on joku varmaan 120, no en mä nyt niin paljon poistanut, mutta kumpinkin aika paljon. Ja, joo. Mutta mä pistin uudestaan sen hakemuksen nyt. Ne sanoi, että mä olisin muuten päässyt, jos mulla ei olisi ollut noita tekijänoikeushommia. Eli. Nyt mä sitten, ainakin nyt mun pitää sitten päästä partnershipiksi. Eli, niin. Mitä helvettiä? Miksi mä saan liikkua? Mitä se höpötti? Tuko ei tullut seurattua taas. Mutta sammutan valot. No niin, nyt on pimiä huone kokonansa mulla täällä. Tosiaan muistakaa katsoa full HD:nä ja... Miks sen saa? Nyt mä tajun. Ei saatana, mikä vittu tuo. Itte heiluta päätä koko ajan niin saatanasti. Mikä helvetti tuo on? What the fuck is that? Tosiaan full HD:nä muistakaa katsoa, se helpottaa aika paljon tätä kuvan laatua teille ja sitten tuota. We call that an anomaly, a new phenomenon in a new world. Tuota, niin ja sitten koko ruudulla, jos teillä on full HD näyttö, niin silloin varsinkin auttaa tosiaan paljon ja näin ja taas anomaly. Mikä saakeli tuo? Ei helvetti. Wicked phenomenon, yes? Joo, ja muistakaa tosiaan painaa sitä tykkää-nappia, se helpottaa, helpottaa, kun se muuttaa, auttaa ainakin aika lailla. Mun tietääkseni sanomulla saa paremmin katsoja ja... No ainakin noista partnership-hommista saa enemmän rahaa. Ja tosiaan ne rahat mä en käytä mihinkään omaan kivaan, vaan mä käytän ne ihan niinku kokonansa näihin videoihin, mitä mä sitten tuun saamahan ehkä. Niin. Mä käytän ne ihan kokonaan näihin videoihin. Esim. Mä hankin paremman mikrofonin, tuon Blue Yeti tai mikä se nyt on. Se sellainen kunnon pöytämikrofoni, mitä käyttää nuo joku kumminkin. Sitten paremmat kuulokkeet. Eli itselle tekee pelottavammaksi periaatteessa. Ja en tiedä, ehkä jotain muuta. Ehkä parempaa, ehkä konetta päivitän sitten vaan vielä lisää ja tällaista. Tai sitten nettiin laitan ne rahat, että saa paremman netin. Mutta tosiaan kokonaan se ihan näiden, että videota saa useammin tehtyä tai parempia tai näin. Ja sellaisiin mä pistän ne rahat enkä minkään oman kivaan. Että tykätä saa, niin auttaa minua videoiden teossa ja näin. Sieltä nakuti. Varoitti, tuu takaa. Siellä on paukkuja. Mistä näitä... Oi, kun lensi hienosti. Mistä näitä senttejä oikein tulee? Hei, mitä... Aha! Painoin vahingossa väärin nappeja, meni Steamihin, pomppas. Paukkuja. Ei tuo tarvii edes apua, tuo saa ampua kerrankin hyvin. Yleensä aina tuo tarvii niin paljon apua, että se mennään itekin kuolla. Anomaly. Stay put. There's no need to interfere. Ja niin, sulla on niin vitusti. Niin kun ne liikkuu, niin ne kuolee silloin vai? Ha, fuck you! Oh yeah! I like that! That's good! Hei, sulla on puukko siinä aseessa. Mitä helvettiä? Onko mullakin?
So that's how it goes. Saatiin achievement. Eikö se minä tiedä, mitä lukeekaan. Hei, mitäs? Hei, mäkin halusin. No minkä tää? Hei, mäkin! No niin, ei jäänyt. Ootas, mä lataan tän aseen. Oota, saatana, ei oo nuo kiidus. No okei, on. Taas tallensi. Jotkonen, mä katon nopea kello. Joo, se on. Tuon vedon, joo. Etten kuvaisi liian pitkään. Get on to the rail car. No niin, the rail car. We'll get there easily. Ei vielä mennä saakeli. Täällä on vaikka mitä kivaa. No, siihen loppu näkivät. Niin mä menen sinne vai? Sä oot ihan niinku hullun näköinen, mutta... Hei, koittaa nyt mennä. Onko siellä paukkuja? Joo, mennään sinne. Johoho, mäkin tuun tästä kivasti. Oikein kivaa. Pääsenkö mä pumppaamaan? En pääs. Vähän kovis asento. Mikä se on? But young, you have a noble mission. Do you really suppose that Polis will help you? Yeah. Or is there simply nothing else left to go? Joo, ei oo kyllä. Valo, you valo. You don't have to answer. Mä en meinannutkaan. Kuulen ääniä. Kuulen ääni. Mitä saatana? Pitäisikö se ampua? We'll arrive at the cursed station soon. Ei siis kuolle. Have been unrelenting. Most people have abandoned the station. The unfortunate few who remain have nowhere else to go. Tuff tuff. Hei, tuff tuff. Cursed. Loading. Joo, pausittamalla mä en jaksa noita, kun menee turhaa videoaika. Joo. The station is under attack again. Ei saatana, täällä on vihollisia. The defenders could use some help. Kuinka paljon niitä vihoja täällä sitten on? Khan, over here. Missä? Ei, me tullaan. Holy shit! That's money! Raha! Raha! Pala! Wow! Hei, vihollista tänne. Täällä on vauvoja. Missä? But they never came back. What the fuck? And there is no one else who could say. You are eager to avert your station's varmaan kuule, kun mä pienen niitä veriä, niin harmi. And here the doom has already arrived. We must help. Kyllä, kyllä mä voin auttaa. Find the remains of the demo squad. Aina jos mä saan apua, niin kyllä minä auttaa. Move it into the left tunnel as far as you can. Then run for it. The explosion will be massive. Pääsenkö mä käyttämään tätä? Joutona, kun tää liegi heiti. Ei oo, tää on tällainen. Good. That was an airlock close by. It must have been a good opening. Try locking or collapsing it. I'll stay here with the survivors. Try luring the monsters towards us if there are too many. Mun pitää hankkia ne vitu monsterit tänne. Voi jumalauta, miks minä? En mekkö! Mä houkuttelen ne. Amat. Hyi soota. Auttakaa! Holy shit. Auttako tuo? Oliko tuo tarpeeksi luremista teille? Eli siis houkuttelua. Jee jee, mä menen houkuttelemaan vihollisia. Kuinka kaukaa mitä niitä houkutellaan? Entäs jos mä kuolen? Eikö musta välitetä? Mä haluun vittuun täältä! Irti. Onko tää väärä suunta? Ei, auttakaa mua. Juokse. Älkää mua ampuko. Hyvä jätkä. Kyllä te osaatte vaan asiat. Ne ootte te ihmemiehiä. Ihmemies MacGyver. Mikä tämä pommi on? Mä haluan tietää. Nakkaa se! Ei saatana, minkälainen pommi se on. Kato tommonen. Sori, jos kävi huonosti. Niin se vauva on, mä haluun auttaa. Ohoho, what the fuck? Siis täällä on vaikka ei mitään. What the f... Mitä te täällä teette? Get the fuck out of here. Oh! Pois siitä, perkele irti. Oh fuck you, you're dead. You are dead, my friend, you are dead. Did you know yet? Tea back time. Hyi, ei nuo hampaisi. Kyllä. Kyllä.
Täällä on kova taistelu ja minä vaan kirjoitan kaverille. An kivittu mii, kyllä. Nice. Yes. It is. Joo, mennähän. Ei mennä. Aha, väärin nappi. Oh yeah! Kiivittu mii. Mistä niitä tulee näin paljon? Mistä näin? Ampukaan, en mä lataa. En mä selebrityy. Good, good. Aha, siis good. Siis good. Siis tämä meni jo saksaksi. Tuleeko sieltä? Ai! Ryssäläisiä. Holy balls. Help me, my friend. I'm going to get rape time. No, you're not going to do that. Latalla veden meni. Noi! Sieltäkö näin tulee? Ampukaa niitä! Tappukaa! Hyvä jätkät. Kyllä te vaan osaatte asianne. Tämä on sitä mieltä. Tule. Ei sit. Fuck you! Fuck you! And you bulls. Noin vaan, kato hienosti heillä. Mistä niitä taas? Latataan ase täyteen ja... Nyt mennään lataamalla tälle. Kiva juttu! Oikein kiva. Missä saatanas? Nyt mennään takaas. Siellä tulee. Homo! Se ei ollut minä, joka sen sanoi. Se oli joku muu. Joku muu. Nämä on erilaisia nämä monsterit. Mitä nämä on? Nämä on jotakin tosiaan keijoja. Keijo kuu. Sulla on muuten hitsausmaski. Melkein ainakin. Mitä sä vahtaat? Hei, mä oon vähän Janne, mä oon vähän... Mä oon vähän Keijo. Hei, siellä meni joku saakeli. Ai, sori oma! Mene pois siitä, Khan! Khan menee helvettiin siitä. Täkä. Missä on? Tulka tänne. Jätäkö niinku ylikuumenoa sitten vissiin vai? Okei. Tuolta tulee pian, mä oon aika varma siitä. No, tääkö jo ylikuumeni niin on paljon. Pau! Tuolla. Jumalauta mikä ase. Eihän tuolla voi ampua paskaakaan. Edes paskaa silleen voi ampua. Granaattaa sinne niin. Siihen niin. Pong! Ai renkaita varokaa. Hei, se oli vahinko. Se oli silti ihan tosi vahinko. Tosi vahinko. Siis mikä tämä vauva täällä on, joka huutaa? Auttakaa sitä saatana. Auttakaa sitä, no se on tuolla noin. Fuck. Varokaa nyt, siis koittakaa tappaa nämä. Anteeksi, jos ammun omaa, ei ollut tarkoitus, ei missään nimessä. Mitä se sinne vahtaa? Mä oikeesti häirittää tämä vauvan ääni. Vähänkin tuolla kuuluu jotain vauvan ääni. Hei, joku murisee. Mitä se vahtaa? Katsotaan, mä tuun tökkimään sua tälle. Tökkää sitä silmään. Perisee se. Oi, sori. Tämä meni vähän paljon virtaa tästä, kun tällä tökkii. Ampukaa ne! Ai, sori. Ei oma ollut. Sori. Shocking. Enchantment unlocked. Shocking. No se oli vahinko, siis se oli täys vahinko. Tiedätkö sä sen niinku? Ei tappakaa ne, yeah. Lataa, vedä noin. Ei siellä mene joku Jonne. Joni vies Jonne. Aaaa, siellä tulee! Tappakaa se! Hyvä. Ai saatana. Mitä helvettiä, nämähän meni tekee paljon damagea nämä viholliset. Onkohan meidän noita guussa noita healthi-hommia. Kun ei muista. Onko niitä? On niitä kaksi. Näköjään kun kuuta pitää pohjaa, niin näkee. Ja sieltä juoksi joku. Pian niitä tulee!
Holy fuck, holy... Varokkaa! Jumalauta teitä on niin perseesti. Tappakaa ne. Rahaa palaa. Vitsi, tästä loppuu pian paukut. Hei, hyvä juttu. Mitä sä huutat? Ladatahan ja ei käytä tätä nyt hetkeen. Käytetään tätä. No tässä on 30 plus 180. No, tässä on. No ei tässäkään ole kovin himona. Tätä ei ainakaan tarvi ladata. Pitäisikö meidän ladata meidän tätä taskulampun? Taskulampun lataus olisi. Tappakaa ne, mä lataa taskulampua, mulla on tärkeämpää tekemään. Tuo on saakelin Virgin. Granaattia vaan sinne, niin... Kyllä ne siitä. Taasko mun pitää mennä houkuttelemaan? Tää on ihan persistä. En me! Help me, my friend. Kill them! Tuolta tulee ihan justiin. Oh yeah, mä tiesin. Oh. Lataa. Missä? Tämä on taas pitkäveteistä sotaa. Niitä tuloa tuolla siinä aaltoona. Taas kuuluu ääni. Vieläkinkö niitä tuloa? Ei, mä en kestä. Pitääkö mun tehdä tässä jotakin, eikä vaan koko ajan sotia? Find the remains to pick demolition squad and pick up the bomb. Jaa, mun pitää tehdäkin jotakin. Vittu, kun olisiko seurata juttuja. Joku pommi pitää käydä virittämässä. Täällä vai? Mä en näe mitään pommia. Ei saakeli täällä. Joo, mitä helvettiä. Hei jumalauta, oi. Mitä vittua? Eikö siitä pääse? Ai helvetti. Ihan on paska homma. Ihan on paska homma tämmönen. Mitä meidän pitää tehdä? Täällä on mitään pommijuttuja. Ai siinä oli jo. Mene vittuu siitä! Mä haluun pois täältä. Nytkö me saadaan pommi? Kuole. Mihin se pommi juttu on? Mietitään jokaisessa jotakin vai? Tämäpä nyt meni vaikeaksi. Ei saakeli, mä oon kuvannutkin aika kauan taas jo. Ei saakeli. Tulla taas niin pitkä video. Joku murisee. Missä? Siis en näe mitään. Mitä mun pitää räjäyttää? Remains of... Hetkone. Destroy left tunnel with bomb. Vasen tunneli, okei. Tämä selvä. Vasen tunneli. Voi mies sinne. Tää vasen tunneli. Ei saatana, sieltä tulee joku helvetti. Helvetti! Ei sootono. Mikä helvetti siitä. Vittu. Pitäkää mut rauhaan. Tää on mun koti. Hui sookeli. Juman kautta mitä hommaa. Tämä pitää tuhota pommilla. Ei mulla oo pommia. Eikö siis on mulla vissiin. Mä sain sen jonkun. Miten mä käytän sitä? Ei mulla oo sitä. Missä se on? Ei ole pommia. Ei ole. Ei oo kiva juttu tämä tämmöinen. Ai. Mennään pyytämään niitä jälppiä. Ei saa, keli mennään piilään. Destroy. OMO! Get the fuck out of my life! You bitch fucking... Fucking bitches. Vasen tunneli. Onko tämä vasen tunneli? Mikä tää vasen oo? Eikö left on vasen? Kyllä mun mielestä. Miten mä näen vaan mitään... Mihin pommi laitetaan? Tämä. Mikä tämä on? Se on joku ansa tietty. Ei onko täällä jotain? Mennään kysymään. Ehkä ne osaa auttaa meitä. Hei, tiedättekö te? Mihin on left tunnel? Omo! Ehkä se selviää ensi jaksosta, tai ehkä te laitatte sen kommenttiin. Mä en tiedä, mihin tää on edes tallentanut.
Se tallensi siellä vissiin, kun saatiin pommi. No ehkä meidän pitää mennä vielä... Mennään nyt vielä left-tunneliin ja... Ehkä se on sitten täällä. Mitä meidän pitää räjäyttää? Täällä vai? Ei. Etitähän nyt vielä. Tähän nyt tulee vähän ekstra pitkä, mutta... No, mä laitan tän yöksi uploadaamaan, niin... Niin, no ei se nyt haittaa, vaikka tästä tulee pidempi. Mä laitan koko yöksi sitten laittamaan. Eli nähtävästi näette tämän joskus yöllä aikaisin, tai joskus... Varmaan 4 maissa silloinkaan vielä. Mutta... Näette kun näette. Nauttikaa siitä. Mitä koittaa nyt kuolla. Eli vasen tunneli pitää tuhota pommilla. Mutta, mihinkä se pommi laitetaan? Ei helvetti. Tämmöset ohjeet on ihan perseestä. Ei täällä on mitään paikkaa pommille. Sieltä niitä taas tuloa. Mistä näitä senttejä oikein tulee? Kuolleeko? Pitääkö puukottaa? Häh? Pitääkö puukottaa kuule? Aika turpaa. Okei, no jos tämä pitää tuota pommilla, mutta mihinkä mä sen saatana laitan? Ei oo ehkä hyvin informoitu mulle. Nyt se laittaa sen pommin. Nakutin. Oi, ei kai se räjähdä vielä. Hyppää! Vitu läs. Siinä me paukkoja. Holy balls. Oos! Saakeli, se räjähti noin kauas. Helvetti. Se oli siis täysi vahinko, siis teinkö mä jotain? Se talleti. Joo. No, eli mä lopetan tämän videon tähän. Se on moikka moi vaan kaikille. Moi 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 moi